Tänä aamuna olikin aika kylmä ja toi auto näyttää vielä -14, mutta ei mun mittaris enää ollut niin paljon. En mä tiedä, ei toi oikein pidä aina paikkaansa. Se kestää pitkä aika ennen kuin se muuttaa. Joo, mä nyt tullut täällä hospitaaliin ja tää on nyt toisella puolella. Mä en oo vielä täältä koskaan tätä näyttänyt. Tämähän on iso hospitaali, vaikka tää ei oo korkea. Tää on semmonen laaja, että niinku levenee niinku tänne päin, kun täällä ei oo tilanpuutetta. Täällä on kans isot parkkilotit joka puolella, mut mä pääsisin täältä. No ei mun tarvi tähän parkkilottiin, niin tästäkin mä pääsisin. Tuolla on sisäänkäynti, mikä olisi lähempänä pääsisäänkäyntiä. Ja sitten täällä puolella on toi emergency-paikka. Kattokaa lumista pakkasmaisemaa täällä. Tuolla on toi emergency-puoli. Joo, täällä on parkkipaikka. En tiedä, tää on yleensä aina täynnä, kun tää on tää Mersensin parkkipaikka, mut tää on ehkä kaikkein eniten täynnä. Tostakin pääsis sisään, tosta ois kaikkein lyhyin matka mulla. Aika on täyttä täällä. Mut mä menen sinne tuttuun parkkipaikkaan, mikä on täällä, mihkä mä aina yleensä menen. Et sieltä saa kävellä, kävely tekee hyvää. Nehän ehdottaa, että kannattaisi aina auto jättää kaupoissakin vähän kauemmaksi sinne jonnekin, että saisi kävellä ja ottaa aina raput hissiä, eikä hissiä, mutta täällä nyt ei ole 3 kerrosta. Mutta tässä on parkkipaikka. Tää on paljon työläisille. Tai en mä tiedä, kuka vaan saa tähän laittaa, mutta tää on yleensä ihan täynnä. Täältä ei varmaan löydy. Kerran menin tähän eikä löytynyt mistään paikkaa. Joo, täällä on tää pääsisäänkäynnin paikka. Et tuolla puolella. Tai tosta mä menen aina sisään. Niin katsotaan, jos täältä löytyisi taas paikka. Ei ole näin tiistai-aamuna mitään muuta tekemistä kuin tulla tänne. Tän yksikäsisen rosvon. Näistä muuten pääsis, kun yksi maksaa tossa, niin jos menee ihan perässä, niin molemmat, mä pääsin sen aina jonkun perässä. Jotkut tekee sitä. Eilen olisi pitänyt tulla, niin eilen täällä varmaan olisi ollut paikkoja vaikka kuinka, ei olisi ollut yhtään. Kato, ei, meinasin luulla, että tuolla on pieni Toyota, meinasin luulla, että tossa on paikka, mutta eihän siinä mitään paikkaa ole. Nyt se voi mennä kyllä hakemiseksi. Nyt se voi mennä kyllä hakemiseksi tää. Odottaa, että joku lähtee. Ei, nyt kävi onni. Mä taisin löytää paikan. Tästä mä löysin kanssa paikan. Laittaisiko tohon vai laittaisiko tähän? Mä laitan tähän, tässä on vähän leveempi. Honda ja Fordin väliin. Se on aina täytyy tarkkaan katsoa, että miten laittaa tai minkä autojen väliin. Eikö se tähän mene hienosti? Joo, onnistuu ilman mitään peruutuskameroita. Näin. Hyvin meni intti. Aurinkoinen päivä täällä muuten, ei siinä mitään. Kylmä vaan. Mikähän tossa? Täällä ei voi olla 14 astetta. Yöllä oli kyllä 14 astetta pakkas, mä tiedän sen. Puhelin näytti 14 ja sitten näytti toi mun toinen lämpömittari, mikä mulla on semmonen remote, se näytti kans 14 aamulla. Oli 14, mutta nyt ei oo enää. Toi on jäänyt stakkiin. No, ehkä se siitä muuttuu. Muuttuu sitten, kun mä tuun täältä. Ehkä mä oon täällä joku pari tuntia tai silleen. Joo, lähdetään kävelemään sinne taas. Siinä joku ukko taas sählää ton raharosvon kanssa. Tossa se hakkaa konetta jo nyrkillä, kun ei se saa sitä auki. Mä oon nyt tässä semmonen 5 minuuttia ainakin, se on sitä koittanut, eikä se saa sitä
mä tiedä mitä se hakkaa. Kyllä se sinne jotain kolikoita tiputti ja sit se hakkaa sitä nyrkillä. Ei se silleen toimi. Joo, tommosia sinne sitten on. Eikö tähän nyt jotain parempaa systeemiä voisi keksiä? Ja tämäkin nyt sitten, mitä se nyt tässä peruuttelee? Ai niin, se menee tohon. Täällä on kyllä semmoista, että sanon, että voi voi, kivaa on, onneksi ei ole mihinkään kiire. Ei se maailma kaadu tähän. Joo, mennään tästä mennään täältä toista kautta. Täällä on toinen, se tuolla edelleen se muuten hakkaa tuolla hakkaa konetta, eikä siitä näytä mitään tulevan. Katsotaan, jos me päästään tältä puolelta. Päästäänkö tältä puolelta ulos? Mä en tietenkään varmaan ylety tohon, mutta ehkä mä yletyn. Katsotaan, jos tää toimii. Ei tää pitäis niin noin vaikeeta olla kuin tolla tuolla. Onks siellä nyt, mitä siellä on? 4, 5. Ja jos nyt tulee, nyt se meni sekaisin mun sormiin. No voi, vielä yksi. No, tää ainakin toimii, ei ollut probleemia, mutta tähän muuten saa semmosen kuukausikortin, että sitä korttia vaan vähän niin kuin napsauttaa tohon, niin se on yli puolet halvempi, tai 3 kertaa halvempi tulee, jos täällä usein käy niin kuin, no eihän mä nyt joka päivä täällä käy, mutta se kortti on vaan niin kuin 30 päivää voimassa. Että se täytyy 30 päivän aikana käyttää, ja no, jos täällä käy enempi kuin sanotaan, mitä se maksaa, onko se $60 tai jotain kuukausi. Mulla ei ole turvavyö päällä, mutta jotain 60 alaa kuukausi, niin laskekaa siitä, mitä se tekisi päivä, jos kävisi joka päivä. Joo, ei ole tullut hankittua, en mä täällä niin pitkään käy, enkä niin usein nyt enää. Niin. Joo, mä lähden nyt hakemaan jotain syömistä jostakin. Menis vaikka Harvey's tai jonnekin semmoiseen. Sinne mulla on kuponkeja. Kivaa, ne pelaa jo radiossa täällä joulumusiikkia. Ja joo, joulumusiikkia tulee radiosta. Mä muuten näin siinä munkikadulla, siellä oli monella ihmisellä jo joulukuuset. Mä ajoin illalla siinä pimeässä, niin näkyy, että joulukuuset oli olohuoneessa ja sit monilla oli jouluvalot jo laitettu taloihin. Joo, joulun tunnelmaa tulee jo marraskuussa. No ainakin lumen puolesta. Mitäs jos mä kääntyisin tästä? Mennään tästä. Keltaisilla vaan ei se ole niin väliä. Joo, hyvin menee. Kierretään tältä tämä ympäri, katsotaan onko täällä mitään joulukoristeita vielä. Tai no ihan valoja näy päivällä, jos kenelläkään onkaan, mutta näette vähän näitä taloja täällä. Ja tossa on muuten talo, ton talomme rakennettiin 80-luvulla tohon. Tää oli, koko alue oli ihan metsää tässä, täällä ei ollut mitään. Ja tuolla talossa on toi pieni talo, tossa siellä on tommonen joulupukki laitettu. Joo, ei täällä mitään ihmeitä on, mutta katsotaan nyt, ajetaan nyt tää ympäri. Näette vähän näitä taloja. Tää on semmoista 80-luvulla rakennettu, että tää ei oo mitään uutta, mutta täälläkään ei noita ilmajohtoja enää oo, niin kuin näette. Et millään uudella alueella ei ole. Nää on tämmösiä pieniä omakotitaloja täällä. Et joo, en mä näe ainakaan. Illalla voisi olla jo, mutta monet on laittanut tosiaan joulu. Et radiokin pelaa nyt jouluun asti. Se ei soita mitään muuta varmaan kuin joulumusiikkia, niin sen saa suunnilleen laittaa kiinni. Sillä ei pari paljoa, sitä ei kannata kuunnella. Joo, tämmöstä täällä lumista ja no en mä tiedä. Toi mun lämpömittari on stakistusautos. Katsotaan paljon se on, kun mä en pääsee kotiin. Tuossa on muuten joulukuusi. Siihen on laitettu tommosia isoja palloja. Siinä voi olla muuten valojakin. Täällä ne tosiaan laittaa. Nää pihat ja kaikki tulee. Ne sitten laittaa, ei kaikki, mutta useimmat laittaa.
Jouluvaloja on joka puolella. Joo. Tuossa on yhden italialaisen muurarin bisneksen omistajan toi talo, tai entinen talo, ei se siinä enää asu. Joo, tää vaan kiersi täällä tän ympäri ja näitte, en mä tiedä näittekö tästä nyt paljon, mutta mennään taas takas tänne ja jatketaan tästä matkaa kotiin päin. Tää talo on tässä turhan kulmassa, suoraan tossa kulmassa, mutta ei se mitään, lähetään ja mä tiedän, mä meen Harviin, sen mä rupeen nyt lussiaikaan mitään tekemään.